sitten me kävellään. Hienoa oli meistä. Eikö nyt ole hyvä? Joo. Hyvä juhlaväki, oikein mukava olla täällä teidän keskellä ja aistia sitä semmoista lämpöä ja rakkautta, joka tuolla Jumalan palveluksessa ja myös tässä juhlassa välittyy. Tarvasjoen kirkko kantaa seinissään pitkää historiaa, muistia ja tämän alueen ihmisten elämäntarinoita. Ikävää ja iloa, niin kuin kirkossa Outin ja Riston puheissa kuultiin, kaipuuta Jumalan puoleen. Se on tämän alueen ihmisten pyhä paikka. Kun kirkko täyttää 240 vuotta, se on totisesti juhlan aihe ja haluan lämpimästi onnitella teitä kaikkia. Ja välittää samalla myös terveiset piispa Kaarlo Kallialta ja koko tuomiokapitulin väeltä. Tarvasjoen kirkko on olennainen maamerkki ja tärkeä osa tätä maisemaa. Sen ympärille rakentuu Tarvasjokisten yhteiset tarinat ja historia, ja se on erilaisten tunnesiteiden muistitihentymä. Kotikirkon pyhyyden kokemus syntyy aina erilaisista aineksista. Toisaalta se on rakas hahmo kotimaisemassa ja yhtäältä sen seinien suojissa on oltu elämän käännekohdissa, niin kuin Outi kirkossa mainitsi. Kotikirkon tuoksut ja valon suunta ja tunnelma ovat varmasti jättäneet vahvoja jälkiä teidän kaikkien sieluunne. Tämän vuoksi kirkkorakennus ei koskaan ole vain rakennus muiden joukossa. Niin Tarvasjoen kirkko kuin kirkot ylipäätään ovat kautta aikojen olleet maiseman kohokohtia, jotka säteilevät voimakkaasti ympäristöön. Jatkuvasti ne muistuttavat ihmeellisellä tavalla toisesta todellisuudesta. Toiset prameudellaan, toiset kotoisuudellaan ja rakkaimmat tuttuudellaan. Kirkon seinien suojissa arki ja pyhä, maallinen ja hengellinen kohtaavat, ja läsnä on tämä hetki ja ikuisuus. Kirkko jatkuvasti julistaa omalla hiljaisella tavallaan. Sen lisäksi, että kirkkorakennus on itsessään arvokas, se muistuttaa ja ilmentää tämän seurakunnan elämää. Sitten muutama sana Tarvasjoen kirkon historiasta. Kirkon rakentaminen vaatii aina suuria ponnistuksia ja aineellisia uhrauksia, ja niin se on ollut täälläkin. Tarvasjoen kirkko on tosiaan 240 vuotta, mutta sen historia ulottuu paljon paljon pidemmälle. On mahdollista, että niin kauan kuin Tarvasjoella on ollut pysyvää asutusta, on täällä ollut ainakin pyhiä paikkoja ja kristinusko aamuhämärästä asti myös jonkinlainen kirkko.
Aikojen myötä kadonnut tallakappeli on edelleen osa tämän paikan hengellistä perintöä. Kun luin Tarvasjoen kirkon historiasta kertovaa kirjasta, minua viehätti siinä semmoinen elämänmakuisuus, joka sieltä välittyi. Se kertoi siitä, että kirkko on ollut aikojen saatossa tämän alueen ihmisille rakas. Kyläläiset ovat osallistuneet kirkon rakentamiseen ja myöhemmin remontoimiseen, ja se on herättänyt monenlaisia tunteita ja erilaisia mielipiteitä. Kirkon esineitä on historiaa eri vaiheissa saatu lahjoituksina yksityisiltä ihmisiltä ja yhteisöiltä, ja välillä niitä on sitten taas varastettu. Onpa täällä koettu sellainenkin aika, jolloin ehtoollismaljana on toiminut paikallisen urheilijan voittama kiertopalkinto, kun oikeat ehtoollisvälineet oli kirkosta viety. En tiedä, kuinka monessa kirkossa tällaista on koettu. 40 vuotta sitten laaditusta historiakirjassa Kalervo Mäkinen kirjoittaa: halki vuosisatojen on Jumala puhunut tänne saapuneille ihmisille lohdutuksen, anteeksiantamuksen, ilon ja rauhan sanoja. Nykypäivän kiireinen ja rauhaton ihminen saa täältä, kuten esiäitimme ja isämme, sielulleen anteeksi antamisen rauhan ja ilon. Hartain toivomme on, että myös tulevat sukupolvet sen täällä ilokseen, voimakseen ja elämäkseen kokisivat. No miltä sitten näyttää tulevaisuus niin täällä Tarvasjoella, Liedossa, arkkihiippakunnassa kuin koko Suomessa? Aika on kovasti toisenlainen kuin 240 vuotta sitten tai vaikkapa 40 vuotta sitten. Yhteiskunnallinen todellisuus on moniarvoinen, monikulttuurinen ja myös moniuskontoinen. Luterilaisuus on rakentanut niin Suomessa kuin kaikkialla Pohjoismaissa poikkeuksellista hyvinvointia, tasa-arvoa ja onnellisuutta. Suomalainen yhteiskunta on rakentunut ja vahvistunut käsi kädessä luterilaisen kristillisyyden kanssa. Nyt suomalainen yhteiskunta kuitenkin vauhdilla maallistuu ja vaihtoehtoinen uskonnollisuus lisääntyy. Maahanmuuton myötä uskonnollinen moninaisuus kasvaa ja yhtenäiskulttuuri, vanha yhteisöllisyys ja instituutiot muuttuvat. Niin kuin hyvin kaikki tiedämme ja uutisista päivittäin kuulemme siitä, miten muuttoliike keskittää asumista kaupunkeihin ja vauvoja syntyy yhä vähemmän. Tämän juhlapäivän kannalta semmoinen kiinnostava yksityiskohta on, että samaan aikaan kun Tarvasjoen kirkkoa silloin 240 vuotta sitten rakennettiin, hyväksyttiin maahanmuuttajille uskonnonvapaus. Tuohon aikaan kaikkien Ruotsin alamaisten tuli kuulua luterilaiseen kirkkoon, mutta nyt ulkomaisten reformoitujen, katolisten ja anglikaanien sallittiin rakentaa omia kirkkoja. Tukholmaa rakennettiin silloin myös juutalaisten synagoga, ja vaikka lain vaikutukset silloin varmasti täällä Tarvasjoella ja Suomessa oli vähäiset, se oli periaatteellisesti iso asia. Se oli askel kohti modernia yhteiskuntaa, jonka jälkiä me nyt vahvasti näemme. Mutta palataan tähän aikaan. Modernisaatioprosessin seurauksena tosiaan uskonnon rooli ja erityisesti tämmöinen uskonnon institutionaalinen rooli on muuttunut. Tällä hetkellä arvioidaan, että ei mene 20 vuotta, kun täällä arkkihiippakunnassa alle puolet väestöstä kuuluu luterilaiseen kirkkoon. Kasteiden määrä vähenee edelleen ja lapsia kastetaan yli puolet vähemmän kuin ihmisiä haudataan. Tämä muutos väistämättä näkyy kirkossa muutoksena niin taloudessa, toiminnassa kuin myös hengellisyydessä. Meiltä kysytään nyt viisautta ja rohkeutta. Mutta meillä ei ole mitään hätää. Läpi historian kirkko on elänyt uudistuksen tilassa ja alituinen uudistuminen on myös osa kirkon identiteettiä. Siksi se on aina hyvä nähdä mahdollisuutena, vaikka se herättää myös surua. Kiinnostavaa on esimerkiksi se, että vaikka uskonnon institutionaalinen rooli muuttuu, niin uskonnon yksilöllinen puoli on vahvistunut. Vaikka kirkkoon kuuluminen vähenee,
ihmisten asenne kirkkoa kohtaan on tutkimusten valossa myönteinen. Olemme varmasti kaikki huomanneet sen, miten tässä ajassa ihmiset etsivät vahvasti elämän merkitystä ja haluavat liittyä merkityksellisiin yhteisöihin. Ja ajattelen, että kirkko pärjää tässä muuttuvassa todellisuudessa, kun olemme uskollisia omalle perustehtävälle ja samalla kykenemme uudistumaan. Vahvana toimijana kirkko voi olla rakentamassa yhteistä hyvää muiden kanssa. Käytännössä tämä muutos vie seurakuntia uudistamaan toimintakulttuuria. Millainen hengellinen yhteisö me olemme? Millainen hengellinen yhteisö me haluamme tulevaisuudessa olla? Miten mahdollistaisimme ja vahvistaisimme pyhän läsnäoloa tänä aikana ja tulevaisuudessa? On esimerkiksi selvää, että palkatun henkilöstön määrä vähenee ja työntekijöiden työnkuvat laajenemat ja vapaaehtoisten merkitys vahvistuu. Mutta nämä ovat täällä Tarvasjoella teille jo aika tuttuja asioita. Toinen näkyvä merkki tästä murroksesta on se, että kirkkorakennusten merkitys vahvistuu. Ne symboloivat kirkon näkyä ja siksi niiden ovien tulisi olla auki ja kirkossa valojen päällä. Ja ajattelen myös, että kirkon identiteetille on hyväksi, kun seurakuntaelämä palaa yhä enemmän kirkkorakennuksiin. No, vaikka uskonnollisen muistin ketju on muuttunut, se ei ole katkennut. Kirkkorakennukset maisemassa muistuttavat meitä siitä, että on olemassa toinenkin matka, pitkä kotimatka. Maalistuvassakin ajassa Tarvasjoen kirkko ylläpitää tietoisuutta arkisen elämämme ylittävästä toisesta todellisuudesta. Kun se säilyy avoimena tämän alueen ihmisten yhteisenä kotina, vahvana kulttuurisena symbolina ja maamerkkinä, pysyy uskonnollinen muisti elävänä ja eloisana myös tulevaisuudessa. Ajattelen, että tässä monesti kaoottiseltakin tuntuvassa maailmassa kaipaamme ympärillemme tyyneyttä ja kauneutta. Asioita, jotka pitävät meitä koossa. Tämän ajan kiireiset ja levottomat ihmiset etsivät pyhiä paikkoja, joissa kysymykset elämän mielestä ja merkityksestä edes pieneksi hetkeksi laantuvat. Hetkiä, niin kuin tänään, jossa tietää olevansa niin perillä kuin vain voi olla, ja samalla aavistaa, että kaikki ei ole vielä tässä. Me tarvitsemme hengähdyspaikkoja, joissa myös valo on erilaista. Paikkoja, joissa on joku, jonka puoleen voi kääntyä, kun se tuntuu tärkeältä tai suorastaan välttämättömältä. Paikkoja, joissa kysyä yhdessä elämän mieltä ja ihmetellä Jumalan suunnitelmia. Ajan rajat ylittävänä paikkana Tarvasjoen kirkko puhuttelee meitä juuri tässä hetkessä. Se muistuttaa maailman tilasta, vapauttaa meidät vieraantumisen tunteesta ja puhkoo pyhälle aukkoja. Päätän tämän puheen minäkin Alli Koskirannan runon sanoin. Taivaalla kiitoksen korkea kaari, suurten virtojen valtava voima, rannat lasten ja lintujen uida. Suo minun löytää kirkas lähde, jonka äärellä sammuu elämän jano ja aukenee kukka rakkaus. Siunausta teille Tarvasjoen väki ja hienolle rakkaalle kirkolle. Me ollaan täällä Tarvasjoen kirkon 240-vuotisjuhlassa ja juhlapuhujana täällä on Mari Leppänen.
Ja nyt jos me puhutaan vähän tästä sun ammatista tai ammattinimikkeestä, tästä dekaanista, niin kertoisitko sä vähän, että mitä se pitää sisällään? No hiippakuntadekaani työskentelee tuomiokapitulissa ja se läheisenä työtoverina on piispat ja sitten tietysti lakimiesasessori. Ja hiippakuntadekaanin tehtävänä on johtaa hiippakunnan toimintaa. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että meillä on 51 seurakuntaa, joiden työntekijöiden ja luottamushenkilöiden kanssa yhdessä tehdään töitä. Koulutetaan ja sitten konsultoidaan ja ohjataan. No mitä se niin kuin vaatii, että on päässyt tämmöiseen tehtävään? No dekaanilta edellytetään, että pitää olla pappi. Tietenkin, ja sitten pitää olla suorittanut tämmöinen ylempi pastoraalitutkinto, joka on aika semmoinen pitkä koulutus, jota edellytetään dekaanin virkaan ja sitten sitä edellytetään tuomiorovastin virkaan ja pappisasessorityöhön. No sä siellä näet niin kuin näitä kaikkia seurakuntia ja nyt me ollaan täällä Liedon ja Tarvasjoen seurakunnissa tässä, miten sä niin kuin näet nyt tämän Tarvasjoen ja Liedon yhteensopivuuden ja miten täällä toimitaan ja onko täällä kaikki hyvin? No mä en varmaan ole ihan neutraali arvioimaan, koska mä oon seurakunnan jäsen myös ja mulla on tavallaan semmoinen henkilökohtainen suhde myös vahvasti Liedon seurakuntaa ja sit mä oon ollut myös töissä Liedon seurakunnassa, mutta mun tuntuma niin kuin Liedosta ja Tarvasjoesta ja kaikesta siitä, mitä täällä tapahtuu, niin on semmoinen, että tää on hirmu elävä seurakunta, jossa niin kuin vakavasti otettu tulevaisuuden haasteet ja halutaan olla elävä kirkko nyt, mutta myös tulevien sukupolvien aikana ja tietoisesti tehdään töitä sen eteen. No sitten kun nyt on tullut paljon Suomeen niin kuin koko maailmasta sanotaan kaikenlaisia on niin kuin kirkkokuntia ja sitten on tämmöisiä, kun ei ole varmaan niin kuin kirkkoon kuuluvia mitenkään, niin miten sä näkisit niin kuin koko kirkkoa ajatellen niin tämän Suomen tilanteen? No kyllä suomalainen todellisuus on isossa murroksessa, että se Suomi moniuskontoistuu ja monikulttuuristuu ja se näkyy meidän seurakuntien arjessa. Et kun Suomessa on totuttu siihen, että kaikki suomalaiset kuuluu suurin piirtein kirkkoon, niin ei mene 20 vuottakaan, kun arkkihiippakunnassa alle puolet ihmisistä kuuluu kirkkoon ja se muuttaa meidän elämää aika voimallisesti. Onko näillä niinku vaikutusta sit näillä muilla tämmöisillä, kun ei kuulu kirkkoon, niin siihen vai mistä se sitten niinku johtuu? No se johtuu tietysti tästä muuttoliikkeestä, että uskonnot moninaistuu, mutta sitten niin. Myös uskonnottomuus lisääntyy ja tämmöinen luterilaisen kirkon itsestäänselvä asema ei ole enää totta. Mutta mä ajattelen, että ei se tietenkin ole meille surullista myös ja se on haastavaa, mutta semmoinen se maailma nykyään on. Ja siihen vuoropuheluun ja dialogiin mä ajattelin, että meidän pitää rohkeasti lähteä. Ja ehkä semmoinen kirkon lähetystehtävä ja lähetysnäky muuttuu. Että aikaisemmin ajateltiin, että mennään maailmalle, niin nyt se lähetyskenttä onkin aika lähellä. Maailmaa tullaan tänne. Niin, kyllä. Joo. Joo, no niin, mitäs dekaanin seuraava askel sitten on eteenpäin? No voi kuulla, dekaanin seuraava askel on yrittää nyt selviytyä kunnialla näistä tehtävistä ja näistä töistä ja sillä lailla nöyränä ja rauhallisin mielin tätä tehtävää nyt hoidan. No niin, oikein hyvää juhlapäivää tänne. Kiitos. Ja oikein hyvää jatkoa. Kiitos paljon.
70-vuotisjuhlat on ohi. Millä mielellä, Outi Pappi? No tosi kiitollisin mielin. Tämä on ollut ihana päivä. Oikein semmoinen Jumalan kansan juhla on tänään ollut. Ja oli ihana olla tuolla kirkossa, kun kirkko on tärkeä paikka tarvasjokelaisille. Siitä on mullekin tullut näiden vuosien myötä hyvin rakas paikka. Viihdyn siellä. Et kiitollisin mielin, pelkästään kiitollisin mielin. No oliks teillä jännitykset ja suuret nämä kaikki järjestelyhommat, niin kuinka kauas tätä oli jo suunniteltu tätä juttua? No olihan tässä nyt tietysti jonkun verran enemmän työtä kuin tavallisessa normisunnuntai-messussa, mutta ei mitään ylivoimaisen paljon. Kaisa on pitänyt projektikuoroa ja lähetyksen tiimi on hoitanut ruokailun, että mut hyvin suunniteltiin etukäteen ja kaikki mietittiin, että toivottavasti se näkyy myöskin, että oli mietitty. Joo. No millä mielellä tästä eteenpäin nyt sit, kun on näin, kirkko on näin kauan seisonut mäellä, niin onko sulla tästä kirkosta mitään ajatuksia ja muistoja tai tulevaisuuden suunnitelmia? No tulevaisuuden suunnitelmia nyt on tietysti sillä tavalla, että kirkkoa täytyy pitää kunnossa. Että isommista remonteista on jo vuosikymmeniä aikaa, että Jahka-Lianon seurakunta saa tuon pääkirkon kuntoon, niin kyllä meidänkin kirkkoa sitten varmasti jossain määrin restauroidaan ja ainakin ulkopuolelta pitää ihan muutaman vuoden sisällä maalata. Mutta ehkä myös sisäpuolella sitten tehdään remonttia. Ja muuten tietysti toivon, että tarvasjokelaisten kirkkopolut eivät ruohotu, vaan mahdollisimman moni löytää tiensä edelleen kotikirkkoon. Se on myös tässä ajassa vähän sellaista, että jos ei väkeä käy, niin sitten voi jostain käsky tulla ylemmältä taholta, että Jumalan palveluksia vähennetään tai näin. Että niin kauan kuin väki käy kirkossa, niin pidetään palveluksia. Joo, ja kohta alkaa taas tämä konserttikausi. Niin, ja adventin aika. Mennään kohti niin. Joulua. Joo. No ei muuta kuin hyvää jatkoa vaan sulle. Kiitos. Koko seurakunnalle tietenkin. Joo, ja koko seurakunnalle siunausta. Jumalan siunausta. Kiitos. Kiitos.